on meille tää voitto. Me oli 3. kerta 95, 2002 ja tänään. Ja tän parempaa Suomi-kuvaa ei voi missään saada. Me ollaan tehty se, mitä kaikki odotti. Tiukka matsi, nyt vaan torille kaikki. Niin kuin huomaatte, täällä ei olekaan nää. Nyt tänne vaan, sinä siellä, hei hei. Luulen, että aika nopeasti alkaa porukkaa kerääntyä tänne, vai kuinka? Joo, kyllä siis tänne on tullut koko ajan väkeä, eli on seurannut tässä nyt tunnin vähän yli täällä torilla. Lähdettiin aika hiljaisissa tunnelmissa ja porukka oli aika vähän apattista. Nyt kun jalkoerä ratkes Suomen eduksi, niin kyllähän fiilis on valtava. No, miksi Suomi on maailman paras jääkiekkomaa? No ehdottomasti se Suomen sisu. Sisuhan meissä on jossain täällä selkärangassa ja se näkyy tänäänkin. Mikä fiilis? Aivan ihanat! Äänikin on jo lähtenyt. Aivan mahtavaa Suomi! Mahtavaa, aivan mahtavaa! Jännittikö yhtään pelin aikana? Nyt saattoi vähän jännittää. Pussi oli 150. Me hurrattiin jo siinä yhdessä vaiheessa. Sit istuttiin, ei se jatkuu vaan, se jatkuu vaan. Ja sitten se tuli siitä. Ihan. Miksi Suomi on maailman paras jääkiekkomaa? Koska Suomi on yksinkertaisesti maailman paras jääkiekkomaa. Se vaan on. Yksinkertaisesti Jälleen sanottu. kerran, jälleen kerran. Jälleen kerran. No, muistatteko aiemmat kultajuhlat? Tuleeko kovemmat tänä vuonna? Ole. Mä missasin viime vuonna. Ne oli Tampereella silloin. Maailman mestari! Jes, nyt alkaa olla todella kohillaan ja eiköhän se tosta vaan